Hädänalaisia pakolaisia pitää tietysti auttaa, mutta ei se voi mennä niin, että kun tulee Suomen rajan yli ja hakee turvapaikkaa, niin sä jäät automaattisesti tänne. Ja sua ei saa sen jälkeen enää pois. Moi, muistakaa jakaa tämä video, koska tämä pakolaiskysymys tulee olemaan kauhean tärkeä. Se ei lopu koskaan. Turkissa on tällä hetkellä 4 miljoonaa ihmistä. Joku päivä ne lähtee sieltä pois vielä. Eli tämä on tärkeä juttu. Tämä lait on syntynyt silloin, kun ihmisiä pakeni poliittisista syistä, esimerkiksi Itä-Saksasta tai Neuvostoliitosta eli Venäjältä. Ja sillä tavalla ne haki turvapaikkaa. Mutta eihän nämä lait enää ole mitenkään ajan tasalla. Näitä lakeja pitää muuttaa niin, että sä et voi vaan marssia tänne sisälle ja sanoa, että mä haen turvapaikkaa ja sen jälkeen sä me jäät automaattisesti tänne. Nyt on niin, että EU:n rajat pitää saada kiinni. Jos EU:n rajoja ei saa kiinni ja ne alkaa vuotaa. Ja silloin tämmöisiä maita kuin Kreikkaa pitää auttaa henkisesti, hankkii niille apuvoimia, jotta niiden rajat pysyy kiinni. Mitä tapahtuu, jos rajat alkaa vuotaa? Siinä käy kuulkaas niin, että silloin nämä Euroopan valtiot alkaa sulkea rajojaan. Itävallan kansleri on jo ilmoittanut, että jos rajat alkaa vuotaa, niin he sulkee omat rajansa. No arvatkaa, kuinka moni valtio sitten alkaa sulkea omat rajansa. Ja silloin koko tämä Schengen-sopimus romahtaa ja silloin tästä tulee täyskaos. Nyt pitää huolta, että ne ihmiset saa apua siellä, missä ne tällä hetkellä on, ja niitä avustetaan niin, että ne pystyy elämään siellä. Jos niitä alkaa tulee miljoonittain tänne, niin me ei pystytä tätä hallitsemaan. No ensinnäkin Euroopan rajat pitää saada kiinni, niin kuin mä sanoin äsken. Sen jälkeen pitää lopettaa nämä vaarallisten meriteiden yli tulevat pakolaiset, ne hukkuu sinne. Se virta pitää saada loppumaan. Sen jälkeen meidän pitää saada kiintiöpakolaisjärjestelmä, jossa me tehdään leirit Euroopan ulkopuolelle. Ja sen jälkeen kiintiöpakolaisia otetaan sen verran, kun jokainen maa haluaa niitä ottaa. Nythän on niin, että kaikki muut maat, kuten esimerkiksi Ruotsi, on jo kiristänyt pakolaisjärjestelmäänsä. Siellä on vaikea saada perheenyhdistämisiin, sinne on vaikeampi päästä, toisissa maissa on jo rajatarkastukset. Mitä me tehdään täällä Suomessa? Me löysemme tästä. Me tehdään helpommaksi perheenyhdistämistä, me tehdään kaikki asiat helpommaksi. Tämähän tulee houkuttelevammaksi, tämä meidän maa tällä tavalla. Me ei voida jatkaa tällä tavalla. Totta kai osa näistä ihmisistä on semmosia, jotka pakenee sotaa. Ja semmosia pitää auttaa jollain tavalla. Mutta suurin osa näistä on nuoria miehiä tai perheitä, jotka hakee parempaa elintasoa. Ja sillä tavalla me ei voida ottaa ihmisiä tänne. Se on ihan selvä. Koska sitä määrää, mitä sieltä tulee, se ei lopu koskaan, jotka haluaa parempaa elintasoa. Me ei pystytä kaikki hoitamaan tätä. Tähän on nyt saatava joku järki. Eli me ei ole muutettava lakeja. Pidettävä rajat kiinni Euroopassa ja tehtävä semmoisia ratkaisuja, jotka ei välttämättä tunnu niin hyvältä, koska me ei pystytä hoitaa koko maailmaa. Me ei voida auttaa koko maailmaa. Muistakaa se.